Kun työelämä on muutoksessa, on fiksua etsiä uusia tapoja löytää töitä. Yksi keino on työn etsiä. Yhdessä on paljon helpompi niin ideoida, kehittyä ja keksiä uusia ratkaisuja juuri sinun tilanteeseesi. Olemme toimineet vuodesta 1990 ja meillä on tiiviit yhteydet alueen työnantajiin. Ajattelemme, että työn etsintä ei ole vain työpaikkojen ja ihmisten yhdistelyä. Tarvitaan myös asiantuntevaa ohjausta. Keskiössä olet kuitenkin sinä, työnhakija. Ensin teemme alkukartoituksen, jonka avulla selvitämme tavoitteesi ja reunaehdot. Sen jälkeen meidän täytyy saada selville sinun osaamisesi. Helpoiten tämä käy hyväksi havaittujen verkkotyökalujen avulla. Verkossa voit tehdä osaamiskartoituksia, erilaisia kiinnostuskartoituksia ja näiden avulla saat sen parhaan osaamisesi esiin. Seuraavaksi teet CV:t ja muut työnhaun asiakirjat. Yhdessä me otamme yhteyttä työnantajiin. Tavoitteena on työhaastattelu ja työpaikka. Ratkaisuna voi olla myös oman yrityksen suunnittelu ja käynnistäminen. Käytössäsi on myös aloittavalle yrittäjälle suunniteltu verkkopalvelu. Moni on jäänyt yksin työnhakunsa kanssa ja tilanne voi tuntua umpikujalta. On tullut monia ei-vastauksia ja tilanne ei vaan lähde eteenpäin. Olemme työssämme huomanneet, että kun yhteyden yrityksiin ottaa virallinen toimija, työnhaun asiantuntija, työnantajat lähtee kuuntelemaan ihan eri tavalla ja saadaan luonteva yhteys yrityksiin. Kokeile uutta tapaa työllistyä. Laita sähköpostia tai soita ja ole valmis muutokseen.